rauhoittumisen jälkeen pitää tietysti syödä. Suomalainen matkaopas esittelee monenlaisia ruoka- ja juomapaikkoja. Ravintoloiden ja ruokapaikkojen valitseminen matkaoppaseen on yksi vaikeimpia tehtäviä, koska mä uskon, että monet eivät edes lue matkaoppaiden ravintolaluetteloita. Sen takia me ollaan pistetty koko asia ihan uusiksi. Meillä on sellaisia juttuja, mitä kellään muulla ei ole. Yksi näistä on seisovat pöydät tai noutopöydät. Ja niistä tämä Octagon Bistro kuuluu näihin kirjan listaamiin todellisiin löytöihin, koska se on hyvä paikka, erittäin edullinen. Mennään testaamaan. Se mitä sun täytyy tietää on se, että nämä lihat tai täytyy valita ja viedä tuonne grillattavaksi erikseen. Niissä on tietty marinaadi ja mausteita. Paranliha on pehmeä, hyvä liha. Uudessa painoksessa aina tsekataan vanhat tiedot ja tästä painoksesta puuttuu yhden ravintolan aukioloaika. Se on semmoinen edullinen itsepalveluravintola ja mun pitää tsekata se, että vieläkö me ehditään. Se sitten lisätään toi aika. Eli sinne. Ruokapaikoista on sosialismin ajalta tuttuja, ei enää tietysti monella, jotka on nuorempaa sukupolvea, niin sellaiset kansanravintolat. Ja täällä Budan vuorella on sellainen säilynyt, tosin se on vain arkisin ja lounasaikana, niin nyt maistellaan näitä herkkuja. Rice, chicken leg, okay. And chicken leg, yes. Okay. Traditional with mushroom stew. Okay, mushroom stew, veal stew. Yeah, mushroom stew, one chicken leg, rice. Okay. Hintatiedot on aika tärkeä osa matkaopasta, ei sen takia, että ne olisi niin sitovia, vaan ne antaa hyvän esimerkin siitä, mikä on maassa hintataso ja minkälainen matkabudjetti pitää varata etukäteen. Sen takia on hyvä vähän tutkia etukäteen, mitä yleensä maksaa majoitus, ruoka. Tästä mä arvioisin, että henkeä kohti 6 € on lämmin ruoka ja joku juoma. Sehän on tuo vesi niin kallista, että olutta kannattaisi sunkin juoda. Russwurm on Budapestin vanhin kahvila ja sekä matkaoppaan tekijän omaan työhön että sitten tutkimustyöhön kuuluu se, että täällä myös maistellaan ja juodaan vähän vaikka kuumaa kaakaota. Torta. Okei, Esterhazy torta. Ei. Budapestin yöelämä hakee tietysti vertaistaan. Täällä on tyypillistä, että tehdään pubikierroksia. Niitä tehdään niin kuin maksullisina retkinä, mutta jos on hyvä opaskirja, vink, se voi tehdä ihan omin päin. Ja jengi on tosi paljon, niin kuin kuvastakin näkyy, mutta me mennään nyt katsomaan kaikkein kuuluisin Raunio-pubi. Raunio-pubit on suurinta hittiä nyt, tai suurinta huutoa Budapestissa. Ne on entisiä tyhjiä kaupunkiasuntoja, jotka jäivät tyhjille ja sitten niihin perustettiin pubeja. Niitä on nyt yli 10 ja tämä Simpla kertoo niistä kaikkein suurin. Ja kirjassa on loput, kattokaa sieltä.